Olen aina halunnut suunnitella jotakin. Minulla on todella vahva intuitio, joka on vienyt minua eteenpäin niin elämässä kuin töissäni. Näin lopputuloksen selkeästi mielessäni, mutta en vielä tiedä, miten sen toteuttaa. Puijon luonto on minulle inspiraation lähde. Saan sieltä voimaa aamuun ja siellä myös nollaan ajatukseni päivän lopulla. Siellä haaveilen ja siellä unelmoin. Suunnittelu on intohimoni. Siinä yhdistyy luovuus, ilo ja itsensä haastaminen. Kun näen lopputuloksen sellaisena kuin olin sen päässäni nähnyt, se tekee valtavan onnelliseksi ja kiitolliseksi. Silloin tiedän olevani oikealla polulla. Tiedän, mitä teen.